Moikka vaan kaikille ja tervetuloa Pilatekseen. Meillä on edessä 20 minuuttia pilatestreeniä ja aloitetaan meidän pilatestreeni seisten. Mä oon Virpi, tervetuloa mun kanssa treenailemaan. Eli laita ihan ekaksi jalat lantion leveydelle istuinluiden alle. Pidennä sun ranka, suorista polvia, ei kuitenkaan ihan lukkosuoraksi, aavistuksen pehmeät polvet. Käännä sun häntäluuta, aavistus alas. Noin, hyvä. Pidennä sun kylkiluut oikein ylös sun lonkkaluista ja vapauta kädet sivulle. Levennä sun yläselkä ja rintakehä. Katse on eteen, pidennät vielä oikein sieltä niskankin vartalon jatkoksi. Hyvä. Hengitteleppä sisään ja ulos. Tee sisään hengitys nenän kautta. Ja ulos hengitys suun kautta. Jatka hengittämistä omaan tahtiisi. Ulos hengityksen. Voit tehdä niin kuin susta tänään parhaalle tuntuu. Voit huokasta tai puhaltaa vaikka huulten välistä. Tunne, miten sisään hengityksellä kylkiluut levenee. Ja ulos hengityksellä kylkiluut palaa takaisin. Teepä vielä viimeinen hengitys sisään ja ulos. Hyvä. Jatka hengittämistä. Tee painoa päkiöille ja kannoille. Ikään kuin huojusit tuulessa. Pidä koko liikkeen ajan pitkä ja vahva keskivartalo ja koko ranka. Tee vielä viimeinen kerta eteen ja taakse. Tee sama sivulta toiselle. Pidä koko aika pitkä ranka, olkapäät rennosti alhaalla. Ja pysäytä liike. Tee paino vielä isovarpaan ja pikkuvarpaan tyvinivelille ja kantapäille, niin että koko paino on tasaisesti sun jalkapohjalla. Tuo kädet olkapäille ristiin, vie olkapäät alas, pidennä ranka, tarkista vielä keskivartalon asento. Hengitä sisään ja käänny kohti toista nurkkaa. Ulos hengityksellä palaa keskelle. Sisään hengityksellä kierrä kohti toista nurkkaa. Katse seuraa käsien liikettä. Olkapäät pysyy alhaalla. Ja lonkkaluut pysyy eteen. Jos susta tuntuu, että olkapäät kovasti väsyy tämän liikkeen aikana, sä voit hyvin laskea kyynärpäät alas ja tehdä saman liikkeen niin, että kädet lepää rintakehän päällä. Sisään hengityksellä kierto ja ulos hengityksellä palaat. Tee vielä viimeinen kierto. Tuo seuraavalla sisään hengityksellä kädet sivulle. Laske olkapäät alas, pitkä ranka. Hengitä sisään ja tee taivutus oikealle. Ulos hengityksellä palaa keskelle. Sisään hengityksellä taivutus vasemmalle. Ja ulos hengityksellä keskelle. Pidä olkapäät alhaalla. Pidä kädet hivenen etuviistossa niin, että sun kädet on olkapäiden etupuolella. Ihan niin kuin sä pitäisit sellaista jättipalloa tuossa sun sylissä. Hengitä taas nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Jos susta tuntuu hengittäminen hassulta tiettyyn tahtiin, niin sä voit hengittää ihan omaan tahtiin. Ihan niin kuin susta tuntuu sopivalle. Pääasia, että sä hengität koko aika. Nyt
kun sä teet tätä taivutusta, niin ajattelepa, että sun molemmat kyljet on yhtä pitkät, eli haet pituutta rankaan koko liikkeen ajan. Tehdään vielä viimeiset kerrat oikealle ja vasemmalle. Hyvä, se riittää. Tuo kädet alas. Sä voit pysyä eteenpäin, mä käännyn sivuttain. Sulla jalat edelleenkin lantion alla. Tehdään rullaus alas. Hengitä tässä oikein syvään sisään hengitys. Ulos hengityksellä rullaa nikama nikamalta alas. Aktivoi alavatsan lihakset, koukista polvia alas mennessä. Alhaalla hengitä sisään. Ulos hengityksellä rullaat nikama nikamalta ylös. Jäät sisään hengityksen ajaksi ylös. Seuraavalla ulos hengityksellä rullaat alas. Hyvä tuki alavatsassa, vatsan peitteissä. Koukista alhaalla polvet. Hengitä sisään. Ja ulos hengityksellä rullaat ylös nikama nikamalta. Hengitä sisään ylhäällä. Ja ulos hengityksellä alas. Tunnustele rankaa, miltä se tuntuu. Hae hyvä aktivaatio keskivartaloon. Tee vielä viimeinen rullaus alas ja ylös. Hyvä, sitten kun olet valmis, niin jää yläasentoon. Hyvä, jatketaan samasta asennosta. Seuraavalla sisäänhengityksellä tuo kädet sivukautta ylös. Ulos hengityksellä tuo kädet alas. Sisään hengityksellä kykä alas. Ja ulos hengityksellä suoristaudu ylös. Sisään hengityksellä kädet ylös, olkapäät pysyy alhaalla. Ulos hengityksellä alas. Sisään hengityksellä koukista polvia, pidä katse eteen, olkapäät rentoina. Ja ulos hengityksellä ylös. Jatketaan vielä. Seuraavan kerran, kun viet kädet ylös ja hengität sisään, niin nostapa kantapäitä ylös, niin ylös kuin tänään pystyt. Ulos hengityksellä tuo kantapäät lattialle ja sisään hengityksellä koukista polvet. Ulos hengityksellä suoristaudu. Jatketaan vielä. Nouset niin ylös kuin mahdollista. Hyvä. Yes. Ja alas. Sisään hengityksellä koukista polvet ja ulos hengityksellä suoristaudu. Tehdään vielä pari viimeistä näin. Hengittelet sisään ja ulos. Pitkä vahva ranka. Hyvä, se riittää. Avaa jalkoja noin olkapäiden leveydelle. Käännä varpaita ulospäin. Tuo kädet sivulle, olkapäät alas. Käännä aavistus häntäluuta alas kohti lattiaa. Pidennä kyljet oikein ylös sun lonkkaluista. Sisään hengityksellä koukista polvia, pidä pitkä vahva ranka. Ulos hengityksellä suorista jalat. Sisään hengityksellä koukista polvet ja ulos hengityksellä suorista. Pidä koko aika pitkä ranka, yläselkä leveänä, rintakehä eteenpäin.
seuraavan kerran, kun sä suoristat jalat, ajattelepa, että sä liuutat sun kantapäitä lähemmäs toisiaan ja sisään hengityksellä alas. Ulos hengityksellä ylös ja liuuta kantapäitä lähemmäs toisiaan. Ajatuksena, että liuutat. Hyvä. Jatketaan vielä viimeiset. Ja vielä viimeinen kerta. Hyvä. Noin. Hei, me jatketaan nyt patjalla. Eli käy patjalle. Se voi myös olla matto, jos sä oot tällä hetkellä kotona. Joku vähän pehmeämpi alusta. Laita kädet sun säärien etupuolelle. Jalat on noin 90 asteen kulmassa ja istuilut oikein hyvin sinne sun alle. Suoristapa selkä niin suoraksi kuin sä pystyt tässä kohti. Olkapäät on alhaalla, kyynärpäät on hivenen sivulla. Hengitä tässä sisään, pidennä ranka oikein pitkäksi. Ulos hengityksellä pidä rintakehä avoimena ja pyöristä sun lannen rankaa. Sisään hengityksellä suoristaudu niin suoraksi kuin sä pystyt. Ja ulos hengityksellä pyöristä lannenrankaa, eli alaselkä pyöristyy ja samalla aktivoi sun alavatsan lihaksia ja sisään hengityksellä suoristaudu. Kun sä pyöristät alaselkää lannenrankaa, niin pidä rintakehä avoimena niin, ettei se lähde pyöristyä se kokonaan se sun ranka. Hyvä, jatka vielä. Ulos hengitys pyöristää ja sisään hengitys suoristaa. Hyvä. Vielä jatketaan. Just näin. Löytyykö lannenranka, alaselkä? Jes, mahtavaa. Jatka vielä. Hyvä. Sä voit jatkaa tätä samaa liikettä, mutta niin, että laitat kädet tuonne eteen. Ja jatkat alaselän lannenrangan pyöristyksellä. Sisään hengityksellä suoristaudut ja tuot kädet pitkäksi ylös. Ulos hengityksellä pyöristät lannenrankaa, tuot kädet eteen, olkapäät alhaalla, rintakehä avoimena ja sisään hengityksellä pidennä itsesi. Jatketaan vielä. Jos susta tuntuu, että tämä käsien vienti ylös ei ole hyvä idea, niin sä voit jatkaa sitä edellistä versiota, millä me aloitettiin tämä liike. Hyvä, tehdään pari viimeistä. Ulos hengityksellä pyöristä ja sisään hengityksellä pidennät oikean rangan. Katse on eteenpäin. Ja vielä viimeinen kerta. Tee vielä yksi pyöristys. Jätä olkapäät alas, pyöreys siellä lannenrangassa alaselässä. Hengitä tässä sisään. Ulos hengityksellä vie toinen käsi alaviistoon lähelle lattiaa, käännä rintakehä, sisään hengityksellä palauta. Ulos hengityksellä toinen puoli. Sisään hengityksellä palauta. Pidä olkapäät alhaalla. Katse voi seurata taempaa kättä, sitä kättä, minkä sä viet alas kohti lattiaa. Jatka vielä. Käännät rintakehästä liikkeen. Tehdään vielä viimeiset molemmille puolille. Hyvä. Sieltä sitten rullaat rauhallisesti alas. Voit ottaa reisistä kiinni tai pitää kädet tuolla edessä. Hyvä. Tuu kädet vartalon vierelle. Koukista polvet niin, että sun jalkapohjat on kokonaan lattiassa. Kantapäät on lähellä pakaroita ja jalat on lantion istuiluiden leveydellä. Kädet on ihan vartalon vierellä. Hengitä tässä kohti sisään. Ulos hengityksellä rullaappa
Ranka nikama nikamalta ylös. Sisään hengitys, pysy ylhäällä. Ulos hengityksellä rullaa nikama nikamalta alas. Tee sisään hengitys alhaalla. Ulos hengitys ja rullaus. Sisään hengitys. Ja ulos hengityksellä rullaa takas alas. Jatka tätä liikettä. Tarkista sun polvet niin, että sun polvet pysyy nilkkojen kanssa samalla leveydellä, niin ettei ne lähde aukeamaan tonne sivulle liikkeen aikana. Hyvä, jatka vielä. Eli ulos hengityksellä rullaa ylös. Pysyt ylhäällä sisään hengityksen ajan. Ja ulos hengityksellä rullaa alas. Hyvä, vielä jatketaan. Hyvä, se riittääkin. Nyt tuo kädet ylös, pidä olkapäät alhaalla, jalat on samassa asennossa. Sisään hengityksellä vie kädet vartalon jatkoksi, pidä pieni notkos alaselän alla, sama mikä sulla on normaalistikin. Ulos hengityksellä nostapa päätä ja lapaluita ylös ja pidä se pieni notko sun alaselän alla. Sisään hengityksellä viet kädet vartalon jatkoksi, lasket pään lattiaan ja ulos hengityksellä nostat päätä, nostat lapaluita. Jatketaan näin. Sisään hengitys ja ulos hengitys. Ja vielä. Painatpa sun yläselkä tiukasti pattiaan, painat ristiluun pakaran sinne pattiaan ja nostat ylös. Tehdään vielä pari viimeistä. Ja ulos hengitys. Ja vielä kerta näin. Hyvä, se riittää. Hei, mennään tästä suoraan nyt vatsalleen. Eli vatsamakuulle. Laitetaan kämmenet päällekkäin ja laitetaan otsa tuohon kämmenten päälle. Jalat voi olla istuiluiden leveydellä. Tehdään ihan ekaksi niin, että käännetään pikkasen häntäluuta kohti kantapäitä, niin että sä tunnet, miten alavatsa pikkasen aktivoituu. Olkapäät on alhaalla ja siellä on nyt pieni aktivaatio sun alavatsassa. Hengitä tästä sisään. Ja ulos hengityksellä koukista sun toinen kantapakaran. Sisään hengityksellä suorista. Ulos hengityksellä toinen. Sisään hengityksellä suorista. Eli ulos hengityksellä aina koukistat kantapään pakaraan. Sisään hengityksellä suorista. Nyt olisi tärkeää, että sun lantio pysyy paikallaan. Eli peppu ei lähde nousemaan ylös ja alas. Hyvä. Teppä yhtä aikaa. Hyvä. Tehdään vielä muutama. Hyvä. Se riittää. Tuo nyt kädet vartalon jatkoksi. Olkapäät on alhaalla. Ja edelleenkin pidä pikkasen häntäluuta käännettynä sun kantapäitä kohti, niin että tunnet sen pienen aktivaation alavatsassa. Hengitä tässä sisään. Ulos hengityksellä nosta ristikkäinen käsijalka. Sisään hengityksellä laske. Ulos hengityksellä toinen puoli. Pidä katse alas kohti lattiaa ja patjaa, niin että pää on vartalon jatkona. Ja nyt kun meillä on se pieni pito siellä alavatsassa, niin ei ehkä päästä ihan niin ylös kuin että jos mentäisi ihan kaarelle. Eli älä huolesti, jos tuntuu, että se liikerata jää vähän pienemmäksi. Hyvä, jatka vielä. Ja varmastikin tunnet jo pikkuhiljaa liikkeen tuolla alaselän lihaksissa, pakaroissa.
Teen vielä viimeiset. Hyvä. Tuo kämmenet olkapäiden alle ja peruta pakarat kantapäiden päälle. Pyöristetään hetki rankaa. Kädet voi olla edessä, ne voi olla vartalon vierellä tai sä voit viedä kädet vaikka otsan alle. Mikä tuntuu hyvälle? Ihan hetki tässä viivähdetään. Hyvä. Sä voit täältä rullata ylös nikamalta. Hyvä. Hei, noustaan vielä ylös. Laitat kädet lattiaan, jalat lantion alle, rullaa ylös. Nikamalta sieltä pikkuhiljaa. Sisään hengityksellä vieppä vielä kädet ylös. Ja ulos hengityksellä sivukautta alas. Vielä toinen kerta. Oikein pidennät taas rangan, käännät hivenen häntäluuta alas ja tuot kädet alas. Seuraavalla sisään hengityksellä nostapa vielä kantapäät ylös. Ulos hengityksellä tuo alas. Tee vielä viimeinen kerta. Ja ulos hengityksellä alas. Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon. Me ollaan nyt valmiita. Ja ei muuta kuin tsemppiä päivään. Moi moi!